No niin. Terve taas kaikille. Mä kysyin viime kerran, että pyytäkää lisää sitten tätä, että yksi ihminen ainakin oli vastannut, että katso nyt, mitä tulee. Yö kolmonen. Tässä saatetaan jopa hävitä ekan kerran. Saatte myös sitten ehdottaa jotakin niinku jotakin pelejä, mitä mä voisin pelata sitten. Että niinku, jos mä itellä ois jo kolme peli-ideaa, saatte ehdottaa, että mikä on, että onks ne hyviä. Se on ihan liikkeelle. Spider-Man PS4-peli. Mä ajattelin, mä pelaisin sen uudestaan. Ja Miles Morales, mutta Miles Moralesin tarina on aika lyhyt. Ja sit mulla on semmonen Untitled Goose Game. Se on semmonen arhipeli. Niinku vähän semmonen sandbox-pelailu. Niin sitten, niin kertokaa, jos voitte itekin ehdotella, mitä mä pelaisin. Kyllä ehkä mitään muita kauhupelejä pelaa kuin vaan Starfia. Koska mä en tykkää, että ei hirveemmin kyllä kauhupelejä. Mun kuin FNAFi, tää lore tässä on niinku, mistä mä tykkään. Siksi mä pelaan nää pelit. Kyllä mä varmaan kakkosen ja kolmosen, mutta ehkä niinku nelosta en sitten tee, koska mä en... Mä joskus testasin sitä, se ei ollut yhtään semmoinen, että mä osaisin sitä. Että, niin. Mut kyllä noistakin varmaan saa jotain aika hyviä videoita tehtyä sitten. Mä saan myös välillä saatan selittää tästä loresta jotain. Mut kannattaa käydä kattoo jotain, oikeesti jotain hyviä teorioita, jos auttaa oikeesti niinku tietä koko ajan. Itse sanoisin, että niinku kannattaisi käydä katsoa tuota MK Gameri. Se on vissiin, onkohan se nyt vissiin lopettanut tubettamisen, mutta siltä löytyy noita pelien salaisuuksista löytyy näitä FNAFistakin ja muista peleistä, jotain sanot, jotain niinku kerrotaan ylipäätään sitä lorea tästä. Liikkeelle hirveemmin muuta. Kävit paskalla sitten. Aika nice. En kyllä sanoa, että menee hirveen hyvin, koska 76% ja 1 AM vasta. Ahaa, ja se oli jo tossa. Fredikin saattaa lähteä kolmosyöllä jo liikkeelle. Noin 2 AM. Riippuu nyt katsoa paljon on aina aikaa, niin mä kuvaan aina sen pituisia videoita. Yleensä videossa mä aina, yhdessä videossa ainakin mä... yleensä pitäisi läpäistä yksi yö ainakin. Mutta edellisessä ykkönen ja kakkonen niin semi helppoja öitä, että... Mä niitä kuvaan sinne putkeen, että tossa siitä tuli vähän pitempi. Toinen video. Mutta nyt kolmosesta eteenpäin luultavasti mä tuun kuvaamaan yhden yön pätkin, jos tulee kuolemaan. Ei oo ketään muuta. Se on chika. Se on edelleen tuolla. Vähän jännä. Se tonne menee takaisin. Niin, niin nämä perustuu niinku periaatteessa nämä niinku lapsien murhat tässä pelissä niinku perustuu siihen. Mä muistan mikä niitä kutsuttiin. Jack Cheese niinku, että niinku 4 kuoli ja niinku 5 kuoli ja 1 loukkaantui pahasti. Semmoinen. Mä en yhtään muista mikä se oli kutsuttu tossa, mutta Jack Cheese kumminkin nämä yleensä niinku on.
kohdistettu tää peli. Tälle, se on lähes sama asia, että niinku siellä kyllä ne maskotit sun muut. Niin. Katsotaan, jos mä saisin jossain vaiheessa klipille jotain muita kiistäräkiä tästä pelistä. Tähän mä oon kerran nähnyt Golden Freddy tässä pelissä nyt. Niin, toivottavasti mä saisin jossain vaiheessa videolla. Voi sitten kuvaan sen, kun mä en pelaa tätä ennen mä kuvaa tätä, koska periaatteessa mä oon melkein läpäissyt tänne. Kutosyötä en oo läpässä vielä. Eikä custom nightia. Enkä luultavasti saakkaan. Mä en tiedä. Julkaisenko mä niitä klippejä, kun se on tosi yksitoikkoista, koska mä oon yrittänyt niinku aika monestikin koittanut saada tota niinku tota kutosyötä. Mä ajattelin, että mä aloittaisin sitä uudestaan, niin sitten saisi vaan alkoi. Ketään ei oo tullut tänne. Siellä. Ai juman kautta. Freddy on liikkeelle, et sä jaksa. Kun se on vähän nyt yksi piippunen juttu tässä. Pelissä toi Freddy. Varsinkin tässä, kun se on tässä niin hidas, mutta kutosyössä se on ihan hemmetin nopea, niin se on semihelppo kauttara pystyy aina varpoivaksi pistämään oven kiinni. Siellä se on. Se nainen meni naisten pesässä paskalla. 4 AM. Powerin tapauksessa menee hyvin tässä. Sanokaa, jos te haluatte niinku jotain muutakin kuin vaan läpipelaamista. Esim. Niinku tämmösiä tarinajuttuja. Jos te haluatte esim. Jostain Apexista tai Gang Beastista jotain tämmöstä, missä joku gameplay, missä mä niinku oikeesti ite niinku pelaan jotenkin onlineissa jotenkin tyyppin kanssa. Niinku esim. Kavereiden kanssa, kun... Niin. Tai ylipäätään niinku ehdottakaa minkälaisia videoita haluatte, koska mä nähän mä näitä niinku... Mä tiiä, mä teen vähän näitä itteni varten ja katsoja varten, että mä en tajua, miksi mulla on ne 200 tilaa ja... Tosin. Mutta... Ihmeessä. Mä ajattelin, että tästä tulisi nyt jotain. Kun vähän ehkä ne oli mun videot oli, ei ole, en tiedä oliks ne niin kiinnostavia, että vaan jotain eläimiä kuvailin siinä, mutta... En tiedä sitten, että onko se niin jännää katsottu. Ehkä tää on ehkä vähän jännäpäin sitten, kun tässä menee näitä öitä eteenpäin. Oh fuck, siellä soi musiikki. 5 AM. Jos ei mitään nyt tapahdu, niin... Toi Fox ja Freddy nyt vähän kuulottaa tossa. Mä oon Bonnie ja Chica nähnyt niinku... Ketä ei oo käynyt ovella? Jännä. Mutta se olisi vähän aktiivisempi. Freddyn liikkeestä se on aika hyvä, kun siitä kuuluu se naura, niinku tekee sen naurun. Lukas. Joo, siellähän se. Kyllä se paskiainen nauraa. Ei kuulla nauri, jos se on tässä lähellä. Katsotaan Foxin taika usein. Paska. Saakeli. Tästä on tuon Chican takana. Kun Freddy on ainoa Fox ja Freddy on ainoa animatronikit, mitä sä et oikeastaan näe, ne tulee ovelle tosin. Foxin sä näet juoksemassa tossa hallikäytävässä. Nonnii. Siellähän se on. Nyt tässä on tärkeetä muistaa se, että niinku... Silloin kun se ei oo tossa kamerassa, niin silloin... Yes. No, silloin kun se ei oo tossa kamerassa, niin silloin se hyökkää. Mutta... Tää... Video nyt oli tässä, mä en nyt tee enempää kuvaile, kun ei ole niin hirveämmin aikaa, niin mä kuvailen sitten, mä koitan varmaan joka päivä teen aina sitten videoon. Joo, kiitos kun katsoit ja ehdotelkaa pelejä tuossa kommenteissa, että juu, moro!